tonne rakulle vähän lennättämään. Mennään se rakulle vähän lennättää kopteria. Joo. Näin se menee. Tämäkin päivä. Nyt on ihan hyvä, kun ei saada. Viikonloppukeissi tulee, niin... Täytyy ottaa niitä runalla tuota trapperivideo. Täytyy nyt käydä vähän hiomassa vielä tuossa. Hiomassa vielä vähän tuossa lentoa. Heti kun vaan tästä valoista pääsee. No eihän tästä pääse vielä mihinkään. Mutta joo. Niin se vaan menee nyt tää homma. Noin. Kohti Rakua. Sehän on Vantaan Petikossa sijaitseva pienlennokkialue, jossa minä en kyllä aktiivisesti käy, koska mä en lennokkitoimintaa en harrasta muulla tavalla, kun se on vaan tää drone-juttu, ja sitten kun mä teen jotain kokeiluita, niin joskus käyn siinä pyrähtämässä, mutta vähän en siellä vakituiseen pyöri. En pyöri vakituiseen siellä, että... Mä nyt menen vaan kokeilemaan tuossa vähän asetuksia ja muita hommia, käyn kokeilemassa. No, siellä menikin hieno urheilu. Eestin kilvillä. Se on muuten Eestin kilvillä, joo. Joo. Saa nähdä, tuleeko tällä kaudella vielä se Kaunasin matka. Saa nyt nähdä. Katsotaan nyt, tuleeko sitä. Kaunasin matkaa, mutta kuvaussessioita nyt tulee ainakin. Se nyt on ihan varma, että niitä tulee. Ja viikon päästä olisi sitten... Ähtäri olisi viikon päästä, joo. Mennään tänne. Tai sekin menee. Meneeköhän se tonne Rakulle? Mitäköhän tuo Rakulla tekee? Toivottavasti se nyt ei Rakulle aja. Ei, se menikin tuonne jonnekin firmaan. Joo. Olisiko tää? Mä en tiedä. No tähän aikaan kyllä voi olla, että täällä on porukkaa, koska tän on kesälomat on alkanut. Ja tämähän on nimenomaan luonnonvirkistysalue. Käydään nyt katsomassa. Päästään pelipaikoille. Joo, joskus Phantom 3:lla alkoi tää toiminta standardilla. Sitten oli SE oli myös, mutta ne oli vähän sellaisia, että se standardi muutaman kerran lähti omille teilleen, niin sitten sen jälkeen mä en sitä enää. Ihmettä, täällähän on porukkaa. Tää on kyllä vähän huono nyt, kun täällä on jengiä, niin ei nyt oikein. Tämä on vähän huono. Pääsköhän tänne jonnekin, vaan onkohan nääkin lukit. Ei tänne taida päästä. On tää auki. Menkin tänne sivuparkkikselle. Koska mulla on pieni kokeilu tässä. Niin. Periaatteessa mä voisin mennä ihan tuonne taakse. Voisin mennä sinne.
tänne takakulmaan. Mä oon täällä takakulmaan. Joo. En viittinyt nyt mennä tohon häiritsemään noita kavereita, kun niillä lentää varmaan tosu aktiivisesti. Niin. En viittinyt mennä häiritsemään. Mä olisin voinut mennä ohikin siitä tietysti. Ei viittinyt. Joo, eli mä alan nyt taas lentotestiä vetämään ja ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.